Tere! Torilla ostoksilla käynti on ihan erilaista kuin kaupassa käyminen, koska kauppaan mennessä mulla on ostoslista. Mut torille tullessa mä katon mitä täällä on. Mä ajattelin aamulla, että mä ostan härkäpapuja. Mut kun härkäpapuja ei löydy torilta, niin pitää tyytyä siihen mitä täältä löytyy. Tartun tori on mun lempipaikka sen takia, että täällä on parasta ruokaa yksinkertaisesti. Siis jos näistä raaka-aineista ei tule herkullinen ateria, niin ei sitten mistään. Sainpas kalaa tänään! Meidän pakkumme kohalikku mahetuotankot, maheköökivilja. Meillä on oma talu, kun me niitä kasvattamme. Ja Tampereen ihmiselle voiko sovittaa arbuusia ja melonit, mitä vaikka kasvattaa, sest siellä sitä kasvattaa väljäs ei saa. Kasvattatkaan, ja? Joo. Wow. On niin suuret arbuusit praegu. Pakku me kase mahla erinevate maitsetega. 100% mahetoodang, käsitööjoogid. Aitäh. Kogutud Otepää Natura alalt. Tosi hyvää. Ihan kuin Louhisaaren juoma lapsuudesta. Mut pikkasen parempaa.